Liigan runkosarjan viimeinen täysi viikko käynnistyi tänään HIFK ja HPK välisellä kamppailulla. HIFK oli tänään vahvempi lukemin 4-1. Aso Lehtonen, millainen ilta oli? No ihan semmoinen ilta kuin odotettiinkin, eli ihan hyvin oltiin siinä pelissä eka kymppi mukana ja sitten tuli pari salamamaalia siinä vähän hyviä suorahyökkäyksiä annettiin, tulehan tiedettiin, että HIFK on hyvä suorahyökkäyksissä, ihan tulehan ne taas annettiin siinä. Lähdettiin vähän rakenteesta rikkomaan ja käytti hyödyksi siinä sitten ja päästiin takaisin peliin mukaan 2-1 maalilla ja toisessa edessä sitten HIFK:llä paikkaansa muutama ylivoima siinä. Läänemin piti meitä hyvin pelissä mukana ja muutamia paikkoja varsinkin ykköskenttä pystyi tuottamaan siinä. Niin, olisi pitänyt siinä vaiheessa päästä tasoihin, jos olisi halunnut pitää päätä pinnalla, mutta sitten 3-1 siitä, niin vaikea on meidän täällä kuitenkaan 4 ruveta tekemään tai 3:kaan. Niin ihan hyvä esitys, mutta HIFK oli parempi tänään ja ansaitsi voittonsa. Ja kuitenkin tuossa loppuun asti meillä jätkät paino hihnakivellä, että siihen pitää tyytyvään tässä vaiheessa, mutta eipä se nyt paljon lämmittele. Kiitos Mas. Ville, millainen ilta oli IFK-penkin takaa? Joo, meille todella tärkeät pisteet. Että, ei ollut helppo peli ja me tehtiin vähän alkuun se sillä lailla itselle vaikeaksi ekassa erässä, että meneteltiin muutamia semmoisia toivotaan syöttöjä tehtiin siinä hyökätessä. Ja, mutta Kaskimäen ja Pihlströmin maalit tänään, oli todella tärkeää ja tiedettiin, että johtoasemaa kun pääsee, niin asiat on sillä lailla paremmin ja kerho taisteli sitkeästi ja hyökkäs kyllä vaarallisesti ja pystyi luomaan paikkoja ja pappi oli siinä hereillä alkuun ja toka erää me vähän sitten saatiin paremmin niin kuin sitä hommaa balanssiin ja pelattiin pari erää oikein hyvin ja pelattiin vähän kyllä tuloksesta sillä lailla, että se on niin kuin tässä kohtaa niin vähän ymmärrettävääkin ja tärkeää, että pystyttiin olemaan yhtä lukuun ottamatta myös jäähyttömästi, mikä oli tänään yksi semmoinen tärkeä teema, että puolustettiin hyvin jäähyttömästi. Niin, 3 pisteen myötä varmistui suora pudotuspelipaikka ja nyt pelataan sitten kotiedusta 3 runkosarjaottelua jäljellä. Minkälaisena näet tämän lähtökohdan loppurunkosarjan? No, tässä on tietenkin joka peli. Mennään päivä ja peli kerrallaan niin kuin tähänkin asti ja kisa on käynnissä ja kerätään pisteitä ja viilataan asioita koko ajan paremmaksi. Ei tässä mitään muuta, että ei mitään hokkuspokkusjuttuja, vaan huomenna taas hommiin ja valmistautumaan kohti perjantaita. Kiitos herrat. Kiitos.